Mene suunnitteluvälilehdelle ja valitse budjetointi. Avaa se budjetti, johon haluat luoda tiliriippuvuuden. Avaa budjetin asetukset ja valitse riippuvuudet välilehti. Luo uusi tiliriippuvuuksien ryhmä. Anna ryhmälle nimi, esimerkiksi palkkojen sivukulut. Varmista, että aktiivinen valintaruutu on valittuna, jotta ryhmä tulee aktiiviseksi. Mikäli myöhemmin haluat ryhmän pois käytöstä, käy painamassa valintaruudun valinta pois päältä. Valitse ryhmälle ajanjakso, jolloin haluat sen olevan voimassa. Mikäli et halua rajata ryhmän alku- tai päättymisaikaa, klikkaa Ei rajaa valintaruutu tai ruudut aktiiviseksi. Luo uusi riippuvuussääntö ryhmälle. Valitse ajanjakso, jonka ajaksi haluat tiliriippuvuuden käyttöön. Mikäli et halua rajata säännön alku- tai päättymisaikaa, klikkaa Ei rajaa valintaruutu tai ruudut aktiiviseksi. Syötä haluamasi kerroin ja paina aktiivinen valintaruutu aktiiviseksi, jotta kerroin otetaan käyttöön. Valitse yksi tai useampi lähdetili, jolle myöhemmin syötät budjetoidun summan. Seuraavaksi valitse pudotusvalikosta kohdetili, jolle haluat, että lähdetilin summa automaattisesti lasketaan kertoimen perusteella. Lopuksi paina Tallenna. Tarkista, että kaikki ryhmän tiedot ovat oikein ja paina Tallenna. Laita luomasi tiliriippuvuussääntöjen ryhmän valintaruutu päälle ja vahvista valinta painamalla OK. Tämän jälkeen sääntö otetaan käyttöön. Nyt tiliriippuvuussääntö on valmis ja voit alkaa budjetoimaan. Etsi budjetin syöttöpohjasta se rivi, jonka valitsit tiliriippuvuussääntöön lähdetiliksi, esimerkiksi palkat ja palkkiot yhteensä. Klikkaa hiiren vasemmalla painikkeella kahdesti sitä riviä, johon haluat syöttää budjettiluvun. Syötä luku ja paina Enter-näppäintä. Valitse jaetaanko luku tasan kaikille kuukausille vai suhteessa vertailuarvoihin. Statban jakaa automaattisesti syöttämäsi budjettiluvun hierarkiassa alaspäin kaikille ryhmän tileille ja koko budjetointikaudelle. Statban laskee budjettiluvun automaattisesti myös tiliriippuvuussääntöön valitsemallesi kohdetilille kertoimen ja asetetun ajanjakson mukaan.